Tervetuloa Helsingin vapaaehtelijoiden uskomattomille aamukahveille. Mun nimi on Ilkka Vuorikuru, mä olen puheenjohtaja ja tämän hommelin puuhamies, joka on sillä tavalla ainutlaatuinen, että me tosiaan päätettiin tuossa keväällä uuden hallituksen kanssa kokeilla vähän tällaista uudenlaista tapaa. Me pyöriteltiin, että se on joko uskomaton aamukahvi tai uskomaton lounas. Mä en tiedä, että olisit ehkä tietysti mieluummin lounaan syönyt, mutta aloitetaan nyt pienestä ja katsotaan miten käy. Sellainen pieni tulevaisuuden visio kyllä, että tämä tilaisuus on herättänyt paljon kiinnostusta myös liiton puolella. Eli tavoitteena on kenties tulevaisuudessa pyrkiä järjestämään eri puolilla maata joko aamiais- tai lounastilaisuuksia, johon sitten kutsutaan alueellisesti tai kansallisesti merkittäviä puhujia erilaisista aiheista. Noin pikkasen vielä, ennen kuin päästän tästä Outin käyntiin, niin puhuisin tästä vapaaehtelijöiden tilasta 2012 vuonna. Mehän ollaan hyvin vahvasti siirrytty katsomusten ja oman tunnon tasa-arvoasioihin, mikä on aika johdonmukaista politiikkaa maassa, missä on hyvin monia kulttuureita. Ei tarkoita sitä, että luovutaan periaatteellisesta uskontokritiikistä, mutta hyväksytään se tosiasia, että yksilöillä ja ihmisillä on oikeus omiin mielipiteisiinsä ja omiin asioihinsa. Mutta se, mihin tietysti raja vedetään, on tämä julkisen vallan ja esimerkiksi uskonnon suhde, mikä tarkoittaa sitä, että Suomessa ei ole hirveän hyvä asia, että julkisella puolella tehtäviä päätöksiä tuetaan tai niillä tuetaan tietyn uskontokunnan aatemaailmaa tai ylipäätänsä esimerkiksi nyt kouluissa pyritään pitämään luterilainen uskonoppi sellaisessa tietyssä roolissa, missä se on. Kulttuuri muuttuu hitaasti, että toivotaan, että meidän kaikkien elinaikana nähdään sellainen Suomi, mikä on aidosti arvoiltaan liberaali ja myös käytännössä sitä. Tämähän nyt ei taas hyvältä näytä, jos mietitään Kampin kappeliprojektia, mistä varmaan olette kuullut, eli siinä on julkisen vallan ja kirkon yhteenkietoutuminen asettaa ainakin kysymyksiä siitä, että millä tavalla esimerkiksi rahoitus kannattaa järjestää vastaisuudessa tällaisissa hankkeissa. Mua henkilökohtaisesti se ärsyttäisi, mutta se ei huolestuttaisi, jos Kampin taustalla olevat yrittäjät olisivat halunneet kirkon kanssa sen siihen rakentaa. Se on silloin ei oma päätös, mitä voidaan kritisoida sitten vähän eri puolelta, mutta valtio tuppaa olemaan vähän sellainen kakkosuskonto, että se jos jotakin lausuu, niin se vaikuttaa meihin ihmisinä ja persoonina hyvinkin paljon. Saattaa olla, että joskus vapaaehtelijät joutuu esiintymään vähän sellaisena pilkunviilaajina asioissa, mutta täytyy muistaa, että valtiot, demokratia, nämä ei mitkään tässä nykymuodossa ole kauhean uusia. Ne on aika kovilla uhrauksilla synnytetty, eli mä voisin vähän apokalyptisesti veikata, että jos uskonnottomien asioista ei pidetä huolta, samalla tavalla kuin periaatteessa ihmisen katsomuksen vapaudesta yleensä, niin kuin tässäkin Outikassa puhuttiin, niin tänä päivänä yleinen konservatiiviuden nouseminen saattaa tuoda sitten mukanaan sen kysymyksen, että hetkinen, palataanpas yhtenäiskulttuuriin, me ollaan kaikki nyt tätä mieltä asioista, ja sehän ei tietysti vapaasti ajattelevalle ihmiselle sovi. Okei, ei muuta. Tässä on sitten Outi Alanko-Kahiluoto eduskunnan puolelta kertoo meille kouluista ja uskonnonopetuksesta ylipäätänsä. Kiitos. Joo, huomenta kaikille. Mä oon tosiaan ajattelin, että voisin lyhyesti esittäytyä. Mä oon Outi Alanko-Kahiluoto ja olen helsinkiläinen toisen kauden kansanedustaja. Ja mä oon taustaltani kirjallisuuden tutkija Helsingin yliopistosta. Mutta joka tapauksessa niin nyt sitten eduskunnassa, niin jos nyt mennään tähän niin poliittiseen ilmapiiriin ja niin siihen keskusteluun, jota viime aikoina on käyty niin mahdollisesta uskonnonopetuksesta kouluissa, niin ensinnäkin tietysti niin tapana on, kun lähdetään tarkastelemaan jotain ajankohtaista asiaa, niin kannattaa katsoa, että sanotaanko hallitusohjelmassa siitä jotakin, koska se on se kulloinenkin hallitusohjelma, on se, joka usein määrää sit sitä poliittista päätöksentekoa kyseessä olevan hallituskauden aikana. No nyt meidän hallitusohjelmassa sanotaan, että tällä hallituskaudella tullaan kouluissa vahvistamaan arvokasvatusta. Ja se, että tullaan vahvistamaan arvokasvatusta, niin se on itse asiassa asia, joka toistetaan myöskin tämmöisessä niin sanotussa KESUssa, joka on tämmöinen tutkimuksen ja koulutuksen kehittämissuunnitelma, joka on hyväksytty eduskunnassa sitten
hallitusohjelman jälkeen jossakin vaiheessa, noin varmaan, olikohan se viime syksynä vai koska se hyväksyttiin. Mutta mitä tämä tarkoittaa, tämä lause, että tullaan vahvistamaan arvokasvatusta? Et sitä ei määritellä siinä hallitusohjelmassa millään lailla, että mitä tämä nyt voi tarkoittaa. Ja meillähän on, niin kuin tiedätte, niin meillä on esimerkiksi kristillisdemokraattinen puolue on hallituksessa, että tuskin sellainen olisi säätytalolla onnistunut, että oltaisiin kirjattu jotenkin hallitusohjelmaan suoraan, että esimerkiksi uskonnonopetusta tullaan johonkin tiettyyn suuntaan muuttamaan. Ja siinä itse asiassa taustalla on se, että oli tiedossa, että tällä kaudella tullaan tekemään tämä tuntijakouudistus, joka viime kaudella kariutui vähän ennen hallituskauden loppua. Mutta joka tapauksessa, jos nyt kysytään, että mitä tarkoittaa arvokasvatuksen vahvistaminen, ja jos sitä kysyttäisiin multa, niin mä itse olisin ehdottomasti sitä mieltä, että kaikille oppilaille pitäisi viimein nyt 2000-luvulla niin saada yhteinen tämmöinen etiikka- tai maailmankatsomusoppiaine kouluun. Ja mä oon tätä mieltä sen vuoksi, että mun mielestä niin ylipäätään on selvästikin niin, että oppilaiden kykyä tämmöiseen kriittiseen ajatteluun ja sitten tämmöiseen yhteiseen eettiseen dialogiin tai keskusteluun kouluissa oppiaineilla oppitunneilla niin kuin pitäisi vahvistaa. Et se on koko ajan yhä niin kuin tarpeellisempaa, kun ollaan tässä tämmöisessä monikulttuurisessa maailmassa. Et esimerkiksi Helsingissä on jo joka viides koululainen on maahanmuuttajataustainen ja on ennustettu, että vuonna 2020 noin, niin joka neljäs helsinkiläinen koululainen on maahanmuuttajataustainen. Ja se tarkoittaa siis sitä, että oppilailla on yhä enemmän erilaisia kulttuuri- ja uskontotaustoja. Ja on hirveän harmillista, että nykyään etiikka on sidottu tähän niin kuin uskonnon opetukseen kouluissa. Ja tämä ratkaisuhan on hirmuisen vanha, että se on peräisin oppivelvollisuuden syntyajalta 1920-luvulta. Eikä sitä sen jälkeen ole pystytty päivittämään. Eli meillä siis jaetaan oppilaat vanhempien taustan mukaan uskontoperusteisiin oppiaineisiin. Ja uskonnottomat lapset sitten taas niin kuin ovat elämänkatsomustiedon tunneilla. Ja jotenkin niin kuin musta itsestäni niin kuin itä-helsinkiläisenä äitinä ja poliitikkona tuntuu jotenkin hullulta se, että lapset jaetaan eri ryhmiin tai eri luokkiin sen perusteella, että mihin kirkkoon heidän vanhempansa sattuvat kuulumaan. Koska se, mitä nimenomaan tarvittaisiin meillä kouluissa, olisi se, että lapset, joiden vanhemmat tai joiden kotona tunnustetaan erilaisia uskontoja, niin voisivat olla samassa luokassa ja samassa ryhmässä ja opetella ymmärtämään, että mitä toinen tarkoittaa tai ajattelee tai mihin toinen on opetettu uskomaan tai mitä vaikka joku pyhän tai Jumalan käsite tarkoittaa sille kaverille.